Moikka! Seuraavaksi meillä on ohjelmassa puolen tunnin mittainen sykekuntopiiri. Eli luvassa on sykettä kohottavaa harjoittelua. Me harjoitellaan tänään seisten ja istuen, eli tarvitset mukaan myös selkänojallisen tuolin. Tätä jumppaa varten on hyvä laittaa tossut jalkaan ja ottaa siihen lähistölle vaikka lasi vettä tai juomapullo. Tänään me harjoitellaan siis kuntopiirin periaatteella, eli tehdään aina vuorotellen työvaihe ja lepovaihe. Tänään meillä on vuorossa 30 sekuntia aina töitä ja sitten 30 sekuntia lepoa. Päivän kuntopiirissä on 7 erilaista liikettä, eli yhden kierroksen pituus on aina sitten 7 minuuttia. Kierrosten välissä me pidetään semmoinen 1-2 minuutin hengähdystauko, lepotauko ja sitten me tehdään kierros uudelleen. Päivän jumpassa tehdään 3 kuntopiirikierrosta. Aloitetaan sitten alkuverryttelyn kanssa tästä seisten. Tässä alkuverryttelyn aikana käydään kanssa sitten vähän noita meidän päiväisen kuntopiirin liikkeitä läpi. Sieltä sitten ensimmäisenä sivuttaisaskeleet. Askel sivulle ja takaisin viereen. Jos siinä on tilaa, ota 2 askelta. Saman tien vähän käsiä sinne mukaan. Päivän kuntopiirissä taas on hyvä seurata vähän sitä omaa kuntoa. Kuinka paljon hengästyy eri liikkeissä, missä kohtaa voi vähän nopeuttaa tahtia tai sitten keventää. Hyvä. Jää paikalleen siihen marssimaan. Jätä kädet roikkumaan sivulle. Pyöräytä olkapäitä taaksepäin. Liikkeitä aina voit keventää esimerkiksi jättämällä kädenliikkeet pois tai vaihtoehtoisesti jalkoja jättää paikan päälle. Aina kun me käytetään niitä käsiä ja jalkoja enemmän, niin se toki vähän sitä pumppua työllistää enemmän, niin siitä saat helposti kevennystä, jos sitä tarvitset. Samalla tavalla voit sitten myös vähän hidastaa tahtia, tee liikkeet rauhallisemmassa tahdissa sen mukaan, miltä se olo tuntuu. Hyvä. Pysähdy seuraavaksi paikalleen. Seuraavana liikkeenä tehdään V-askellus, eli astut auki, auki, yhteen ja yhteen. Sinne eteen, auki. Vielä muutama kerta. Me tehdään tuossa kuntopiirissä tänään tätä V-askellusta ja sitten yhdistettynä sinne taaksepäin askellus. Aan muotoinen sinne taaksepäin ja takaisin yhteen. Eli vuorotellen kokeillaan eteen askellusjalat auki ja taakse askellusjalat auki. Kädet tulee sieltä sitten ojentuu tuonne yläviistoon ja sitten alaviistoon, kun mennään taaksepäin. Vielä muutama kerta tehdään. Tässä nämä liikkeet tulee jumpa-aikana varmasti ihan tutuiksi. Alkuun ne voi vähän vaatia muistamista. Minä muistutan tietysti jumpa-aikana. Hyvä. Sitten jäädään paikan päälle. Seuraavana kokeillaan haarahyppyä tai haarahypyn helpotusta. Sieltä askellussivulle. Molemmat kädet nousee sieltä yhtä aikaa sivulle. Jos haarahypyt sujuu, eli hyppäät auki ja yhteen, voit toki tehdä niinkin, mutta minä ohjaan tänään tämän tämmöisenä vähän kevennettynä versiona. Sivulle ja sieltä takaisin auki. Noi, hyvä. Ja sitten jatka marssia, ravisuttele vähän käsiä välissä. Voit pyöritellä vähän olkapäitä taaksepäin. Sitten vielä seisten tehtävistä liikkeistä käydään läpi tässä ylhäällä, eli polven nostoa, rutistusta. Sieltä niin, että polvi nousee ja kantapää menee kohti pakaraa. Sieltä voit kokeilla ensin ihan ilman käsien liikettä. Tarvittaessa voit ottaa tukea tuolista. Mutta jos haluat ottaa kädet mukaan, niin ne käsien ojennus ja veto sinne. Soutuliike, ojennus ja veto sitten siinä samalla on sitten, saadaan vähän myös rasitusta tästä liikkeestä enemmän. Koitat löytää käsille ja jaloille semmoisen sopivan rytmin. Hyvä. Ravisuttele vähän jalkoja, heiluttele käsiä. Hengittelet syvää sisään ja ulos. Sitten seuraavaksi siirrytään tuolille istumaan. Katsotaan siinä vielä vähän läpi noita istuen tehtäviä harjoituksia tänään. Meillä on muutamia tuolilla tehtäviä liikkeitä. Ja ensimmäisenä on sitten tuo vastakkaisen käden ja jalan ojennus sinne eteen. Käsi ja jalka vuorotellen. Ja tässä taas tänään jumpassa
Voit tehdä ihan rauhallisessa tahdissa, vähän palauttavana liikkeenä, tai sitten oikein nopeassa tahdissa. Koita pitää aina se seläasento täältä suorana, ettei ole taaksepäin kumarassa. Ryhdikäs asento, sieltä vuorotellen käsi ja jalka ojentuu. Hyvä. Ravisuttele käsiä, hartioita välissä. Sitten seuraavana istuen tehtävänä liikkeenä näytän tuon jalkojen noston. Eli siis nostetaan jalkoja auki ja yhteen, ja sitten eteen ja taakse. Kokeile vaan mukana yhtä aikaa jalkojen nosto sinne auki ja yhteen, sitten eteen ja taakse. Tähän, jos haluat ottaa kädet mukaan, kädet menee samalla tavalla. Avaus ja sinne eteen ojennus. Avaus ja eteen. Ja tässä taas valitset sen tahdin, mikä sopii just sinun kunnolle ja tämän päivän jumppaa. On se sitten nopeampaa tai sitten vähän rauhallisempaa. Hyvä. Ja sitten ravisuttelet vähän käsiä. Ojenna jalkaa, pumppaile sieltä niukkaa koukkuun ja suoraksi. Toinen kanssa. Sitten meillä on vielä yksi liike tässä läpikäymättä. Tuttu juttu, eli tuolilta ylös nousu. Tuu siihen tuolin etureunalle, sieltä ponnistat ylös ja takaisin alas. Ojennus ja takaisin alas. Jos seisomaan nousut alkaa tuntua polvissa ikävältä, voit tehdä tässä sijalla myös noita polven ojennuksia näiden nousujen sijasta tai vaikka seisten marssia, kumpi tuntuu mukavammalta. Mutta tässä taas valitset hitaamman tai nopeamman tahdin nousta ylös, niin siitä saadaan hyvin syke kohoamaa tämän päivän jumpassa. Noin, taputellaan vähän siitä jalkoja. Seuraavaksi voit vähän hörppästä vettä siitä ja aloitetaan sitten päivän ensimmäistä kuntopiirikierrosta. Hyvä. Ensimmäiseen liikkeeseen noustaakin sinne seisomaan. Ota hyvä seisoma-asento ja sieltä aloitetaan niillä polven rutistuksilla. Eli nostat polvea ylös siinä edessä, kantapää tulee vähän kohti pakaraa. Ja sieltä, jos haluat, voit ottaa käsien liikkeen mukaan, soutuliike, tai sitten voit vaikka pitää kädet siellä rentoina alhaana, tai ottaa tukea siitä tuolista. Hyvä, vielä on jäljellä 5 sekuntia ennen kuin pidetään sitten vähän taukoa. Hyvä, viimeiset toistot sieltä, noin. Sitten voit vähän ravisutella siinä välissä. Tässä aina tauon aikana on tavoitteena vähän saada sitä sykettä tasaantumaan. Voit vähän liikuskella, heilutella käsiä, jalkoja, kuulostella vähän miltä se kroppa tuntuu. Seuraavaksi siirry siihen tuolireunalle istumaan. Seuraavana liikkeenä me tehdään ne polven ja käden vuorotahtiset ojennukset. Eli sieltä vastakkainen käsi ja jalka lähtee ojentumaan. Ja sitten startataan seuraava liike. Sieltä ojennat vuorotahti, käsi, jalka. Voit aloittaa tehdä tätä ensimmäistä kierrosta vähän rauhallisemmassa tahdissa ihan tietoisesti. Vähän kuulostelet kroppaa, miltä tänään tämä jumppa tuntuu. Alkaako hengästyttämään jo vähän kevyemmässä jumpassa. Ja sitten voi taas seuraaville kierroksille vähän vauhtia lisätä. Taas viimeiset sekunnit jäljellä meillä vielä. Sieltä ojennukset, noin, hyvä. Jätä jalat sinne rennoksi. Taas voit vähän taputella jalkoja siinä, ehkä vähän pyörittelet hartioita. Hengitä syvää sisään ja puhaltele ulos. Oikein syvää sisäänhengitys ja puhallus ulos. Kolmantena liikkeenä tässä kuntopiirissä meillä on seisomaan nousut. Eli seuraavaksi me aloitetaan muutaman 5 sekunnin päästä tästä näitä nousuja, niin tuu tuoli etureunalle ja sieltä ponnistus ylös ja takaisin alas. Kädet voi olla vapaa-valinteisesti siellä roikkua tai laittaa vaikka siihen tuohon rinnan päälle ristiin. Muistat aina sen kunnon eteen taivutuksen, ojennuksen siellä ylhäällä. Polvet menee samassa suunnassa varpaiden kanssa, että polvet ei mene mitenkään täällä yhteen noustessa. Koitat hallita sieltä. Vielä viimeisiä toistoja tehdään. Hyvä. Ja sitten voit jäädä seuraavan toiston jälkeen hetkeksi aikaa siihen istumaan. Hengittelet syvää sisään ja puhaltelet ulos.
Seuraavana liikkeenä me tehdään seisten sivuttaisaskelia. Tehtiin niitä tuossa alkuverryttelyssä kanssa. Voit tehdä ne ihan tässä suoraan sivuttaisaskelina, tai sitten jos haluat haastaa itseäsi, niin sitten siinä sivuristiin askeleena. Eli 2 vaihtoehtoa. Mutta aloitetaan tästä ensimmäisestä kierroksesta ihan sivuttaisaskeleena. Jos ei ole tilaa, niin sitten teet vaan sitä yhtä askelta. Ja käsien liike tähän lisänä oli sieltä nosto. Vähän ne kauppakassit nostetaan sinne kainaloihin. Sieltä nosto. Vielä on 10 sekuntia jäljellä. Vielä viimeiset. Hyvä. Ja sitten taas tauko välissä. Seuraavaa liikettä varten me palataan takaisin tuoliin istumaan. Siinä oli vuorossa sitten jalkojen nosto auki ja yhteen. Eli istutaan siinä tuoli etureunalla. Minä voit siinä vielä vähän palautella. Minä näytän liikkeen sieltä vuorotellen avaus ja eteen. Hyvä. Valmistaudu. Seuraava puolen minuutin pätkä taas lähtee sieltä. Nostat jalat auki, yhteen, eteen ja taa. Joko pelkästään jalkojen kanssa tai sitten otat nämä kädet mukaan ja taas voit sitä vauhtia sieltä itselle sopivaksi kokeilla. Mennäänkö rauhallisemmassa tahdissa vai vähänkö nopeutat sieltä? Hyvä. Vielä 5 sekuntia jäljellä. Nopeasti nämä puolen minuutin pätkät menee sieltä viimeiset. Noi. Hyvä. Ravisuttele vähän käsiä taas ja rentouttaa tuosta äskeisen jälkeen. Sitten meillä on vielä 2 liikettä jäljellä ja ne tehdään seisten. Siellä oli se V-askel ja A-askel. Eli astutaan sinne eteenpäin, auki ja sitten saman tien taaksepäin auki ja takaisin yhteen. Ja taas voit valita, että otatko kädet mukaan vai pidätkö kädet rentoina. Ja sitten taas startataan sieltä auki, yhteen, taakse, noin. Jos otat kädet ojentuu sinne eteen mennessä yläviistoon ja taakse mennessä sinne alaspäin. Hyvä rytmikäs askellus. Vielä 5 sekuntia jäljellä. Muutamat askelukset ehdit tehdä siinä. Noi, hyvä. Ja sitten pysähdys. Ravisuttele vähän jalkoja rennoksi välissä. Viimeisenä kuntopiiriliikkeenä meillä oli sitten se haarahyppy. Haarahyppy joko ihan haarahyppynä. Saa toki tehdä, jos se luonnistuu hyvin ja ei tee polviin kipeätä tai muuten. Mutta muuten se oli sitten niin, että vuorotellen astut jalalla sinne sivulle ja kädet nousee niin kuin haarahypyssä tuota sivukautta ylös. Noin. Sitten startataan. Ensimmäisen kuntopiirikierroksen viimeinen liike. Sieltä käsiä sivukautta ylös ja alas. Kosketus sivulle. Aina se jalka, mikä on paikallaan, niin vähän joustaa siinä. Pidät polvion pehmeänä, mutta siellä reisi tekee töitä hyvin. Vaikka jää siihen paikalle, hyvä. Vielä viimeiset 5 sekuntia sieltä sivulle. Noi, hyvä. Ja sitten tauko. Siitä taas voit vähän ravisutella jalkoja. Ja tässä kohtaa otetaankin pieni hörppy vettä. Pieni juomatauko. Hengitä ensin syvää sisään ja puhaltelet ulos. Pidetään minuutti tai 2 tässä vähän taukoa välissä. Tavoitteena taas vähän saada tasoitettua sitä sykettä, hengitystä tasaantumaan tauon aikana. Voit siinä pikkuhiljaa kävellä, liikuskella edestakaisin tai sitten istahda ihan tuoliin alas, jos se tuntuu paremmalta vaihtoehdolta tässä kohtaa. Hohojakka, hyvä. Hyväpä, vesi maistuu hyvältä. Noin. Pienet hörpyt vettä ja tässä voi justiinsa rennosti vähän heilutella käsiä, jalkoja. Vähän semmoista pientä liikettä on ihan hyvä pitää yllä siinä, että ei ihan paikalleen
jäisi. Jos siitä istahdat alas, voit siinä rauhallisesti ojennella polvia istuessa kanssa, pyöritellä hartioita ja kiinnitä huomiota edelleen siihen, että se syke hieman tässä tasaantuisi tauon aikana. Pidetään vielä reilu puoli minuuttia ainakin taukoa. Siinä voit vähän liikuskella vielä. Hyvä. Ensimmäinen kierros siis käyty. Tehdään vielä 2 samalla sorttista kierrosta tässä jumpassa. Eli 2 7 minuutin tai vähän vajaa 7 minuutin jumppakierrosta jäljellä. Nyt vähän ne liikkeet jo alkaa tuntua tutuilta. Nyt varmasti kroppa on myös vähän jo lämmennyt. Jos tuntuu jotain kovotuksia tai muita, tiet jossain tietyssä liikkeessä, voit vähän helpottaa, keventää sitä kyseistä liikettä, pitää vaikka taukoa ihan kokonaan välissä, teet rauhallisemmassa tahdissa. Tai sitten, jos kaikki tuntuu ihan hyvältä ja nyt oot saanut semmoisen hyvän lämpöisen tunteen jo sinne kroppaan, niin halutessasi voit vähän seuraavalle kierrokselle kiihdyttää sitä tahtia. Tavoitteena kuitenkin olisi aina, että niissä puolen minuutin aikana saataisiin pikkasen sitä sykettä sinne alaspäin laskettua, vähän se hengitys tasaantuu, ettei ihan se koko 7 minuuttia mene täydellä puuskuttamisella, mutta katsotaanpa miten sitten käy. Aloitetaan seuraavaa kierrosta. Nouse siitä seisomaan sitten, ota tuolin reunasta tarvittaessa tukea ja aloitetaan toinen kierros. Sieltä ensimmäisenä liikkeenä oli ne polvennostot, kantapään rutistukset sieltä kantapäätä kohti pakaraa. Joko ilman käsiä tai sitten otat se molemmat kädet eteen ja veto taakse. Koitat löytää sieltä sopivan rytmin käsien ja jalkojen välille, jos otat ne kädet käyttöön. Muista hengitellä tässä jumppaa tehdessä myös hyvin. Vielä 5 sekuntia jäljellä. Muutamat rutistukset, nostot sieltä. Hyvä. Ja sitten tauko. Ravisuttele vähän käsiä välissä. Seuraavana liikkeenä tehdään istuen ne polven ja käsien ojennukset vuorotahtiin. Tuu siihen tuolin reunalle istumaan, haet semmoisen hyvän ryhdikkään asennon, selkä suorana. Hengittelet sisään syvään ja puhallet ulos. Sitten startataan seuraava puoli minuuttia. Sieltä vastakkainen käsi ja jalka ojentuu. Ja taas minkälainen rytmi on hyvä. Vähän rauhallisemmassa tahdissa tai sitten ihan semmonen napakka potku ja työntö sieltä vuorotahtiin. Pidä selkä suorana. Vatsalihakset tekee kanssa töitä. Ryhdikäs asento. Sieltä vielä viimeinen 10 sekuntia käynnissä. Hyvä, vielä jaksat muutamat sekunnit. Noi, hyvä. Ja sitten tauko. Anna käsien roikkuu siinä sivulla, ravisuttele vähän ranteita. Seuraavana liikkeenä, 3. liikkeenä, olisi ne seisomaan nousut. Nyt jos äsken edellisellä kierroksella nousuja tehdessä siellä polvissa tuntui tai muuten tuntui haastavalta tänään ne nousut, niin voit vaihtaa vaikka niihin polveojennuksiin tai ihan tässä istuen marssiksi tai seisten marssiksi seuraava liikkeen. Mutta aloitetaanpa sitten nousujen kanssa. Sieltä ponnistus ylös ja takaisin alas. Hallittu liike. Istuudu kanssa hallitusti, älä romahda sinne, vaikka koittaisit tehdä vähän nopeammassa tahdissa. Niin silti aina kunnolla se istuutuminen ja kunnon ojennus siellä ylös kanssa, ettei aleta tekemään mitään semmoista puolittaista liikettä. Hyvä, vielä 5 sekkaa jäljellä. Nousu ja takaisin alas. Hyvä, ravisuttele taas vähän ja taas vähän sitä puhalle. Kiinnitä huomioon varsinkin siihen hyvää pitkään ulos hengitykseen. Saadaan vähän tasoitettua sitä sykettä sillä tavoin. Seuraavana liikkeenä tehdään seisten sivuaskelia. Ja niistähän oli vaihtoehtona ne suorat sivuaskeleet. Tai sitten jos haluat, niin sivuristiin askeleet. Kumpi tuntuu susta paremmalta. Ja sieltä lähtee. Astut sivulle ja takaisin. Käsien liikkeenä oli se nosto tänne kainaloihin. Jos tuntuu, että saat tähän liikkeeseen paremman rytmin niin, että teet pelkästään yhtä askelta, niin sekin sopii ihan vallan mainiosti. Tärkeintä olisi vaan saada
kroppaa liikkeelle semmoisessa sopivassa temmossa. Noin, vielä viimeiset, hyvä, ja tauko. Sopivassa temmossa, että saadaan vähän sitä kestävyyskuntoa kohennettua, hengitys- ja verenkiertoelimistöä treenattua. Hyvä. Sitten seuraavana liikkeenä mennään takaisin tuolille istumaan. Se oli jalkojen nosto auki ja sinne yhteen, eli jalat auki ja eteen. Vuorotellen sieltä. Otapa hyvä asento, niin aloitetaan seuraavaa kierrosta. Sieltä auki ja eteen. Voit tehdä näin ilman käsiä. Kädet voi olla siinä sylissä. Ihan istuessa rentoina. Tai sitten otat kädet sinne mukaan niin, että avaat käsiä auki ja työnnät sinne eteen. Samalla kun jalat menee sivuille, niin kädet sivuille. Jalat menee eteen, niin sit kädet menee kanssa. Hyvä. Vielä viimeiset 5 sekuntia. Noin. Sieltä. Hyvä. Ja sitten tauko. Taas taputtele, ravisuttele jalkoja. Ja voit sieltä taas nousta takaisin seisomaan. Siirtyä sinne tuolin viereen. Meillä on vielä taas. Kierros lähenee loppua. Seuraavana liikkeenä oli ne V-askel ja A-askel. Eli astut eteen auki ja taakse auki ja palautus sieltä. Noin, valmistauduppa taas. Hyvä asento ja sitten lähtee. Auki, eteen ja taakse. Voit ottaa ne kädet sinne mukaan. Eteen yläviistoon ja taakse sinne alas. Hyvä. Sieltä auki ja taakse. Hyvä. Muistat hengitellä rauhallisesti. Kuuntele sitä, miltä jumppa tuntuu. Tässä kohtaa ollaan kohta ja voiton puolella päivän jumpassa. Niin tarvittaessa, jos siltä tuntuu, niin voit vähän hellittää kanssa. Noin. Ja sitten välissä taas tulee tämä meidän pieni paussi. Eli kuulostelet sitä oloa koko ajan, miten homma siellä sujuu. Sitten kierroksen viimeinen liike, eli se haarahyppy. Eli käsiä sivukautta ylös, jalka koskettaa sivulle. Noin, valmistaudu siitä ja sitten lähdetään. Sivulle, kosketus ja kädet nousee joko sinne ihan ylös saakka tai sitten vähän sinne vaakatasoon sivulle vaan. Tässä on kanssa se vähän, että miten ne olkapäät toimii, niin sen mukaan teet. Hyvä. Sieltä hyvä rytmi. Tarvittaessa voit vähän nopeuttaa. Kohta me taas tulee se hieman pidempi taukopaussi välissä. Viimeiset sekunnit vielä. Noin. Hyvä. Ja sitten päästä kädet rennoksi. Hengitä syvään sisään ja puhaltelet ulos. Noin. Sitten taas me pidetään se 1-2 minuuttia. Vähän tässä taukoa välissä. Ota hörppyvettä. Hörppyvettä tässä välissä ja voit vähän siinä kävellä edestakaisin. Sen verran kun sinulla siinä on tilaa, niin ihan rennosti liikuskella edestakaisin ja vähän jalkoja ravisutella. Ja kiinnitä taas huomiota siihen, että saataisiin tämän tauon aikana se hengitys tasaantumaan taas vähän normaalimmalle tasolle, jos se tuossa toivottavasti jumpan aikana hieman kohosi. Muutamat hörpyt vettä. Nyt on 2 kierrosta tehty, 1 kierros jäljellä. Ihan hyvin, jos nyt tuntuu jo kroppa semmoiselta, että tämä riittää. Voit jättää hyvin jumpan tähän kohtaan. Tai sitten jatkat vielä siihen viimeiselle kierrokselle mukaan. Ihan sen oman päivän kunnon mukaan. Noin, pistetäänpä vesipulloa siitä vähän sivulle. Nuo kädet sinne sivulle, pyöritellään vähän olkapäitä taaksepäin, käsiä rennoksi. Sieltä voit jalkoja potkia, ravisutella. Noin. Hyvä. Sitten pikkuhiljaa suunnataan kohti kierrosta numero 3. Ensimmäinen liike oli se polven rutistus, nosto. Käset työntää eteen ja vetää taakse. Sieltä rutistus,
Nyt jos on ihan hyvä olo, voit vähän nopeuttaa tahtia viimeiselle kierrokselle. Sieltä rutistus, hyvä. Vielä 5 sekuntia jäljellä. Viimeiset toistot tätä liikettä. Hyvä. Ja sitten tauko. Ravisuttele käsiä, jalkoja. Mennään istumaan sinne tuolin etureunalle. Seuraavana liikkeenä oli se polven ojennus. Polven ja käden ojennus vastakkainen. Vastakkainen käsi ja jalka sieltä ojentuu. Hengittele syvään sisään, puhaltele ulos välissä. Pieni palautus aina liikkeiden välissä ja sitten aloitetaankin jo seuraavaa puolen minuutin satsia. Eli sieltä hyvä ryhdikäs asento, vatsa tiukkana ja lähdetään. Polvi ja käsi ojentuu. Taas se hyvä rytmi, joko ihan rauhallinen tahti. Osa liikkeistä voi tietoisesti tehdä aina vähän semmoisena palauttavana liikkeenä tai sitten vielä vähän nopeammassa tahdissa. Kumpi tuntuu paremmalta. Vielä viimeiset sekunnit. Hyvä. Noi. Ja sitten tauko välissä. Voit siellä vähän keinutella jalkoja, nosta kantapäitä, varpaita vaikka ylös välissä. Seuraavana liikkeenä kolmantena oli siis se seisomaan nousu. Siinä taas voit pikkuhiljaa valmistautua, tulla siihen tuoli etureunalle. Tuoli etureunalle istumaan joko kädet siinä rennosti edessä tai sitten laitat tuohon ristiin rinnan päälle. Ja sitten startataan. Viimeiset seisomaan nousut tämän päivän jumppaan. Sieltä kunnon ojennus. Jos onnistuu, voit vähän nopeuttaa tahtia. Mutta muista aina kunnon istuutuminen, hallittu istuutuminen ja sieltä kunnon ojennus aina ylös. Hyvä. Vielä on se 5 sekuntia jäljellä. Hyvä. Ehditkö 2 nousua tekemään? Sieltä viimeiset. Noi. Hyvä. Ravisuttele jalkaa. Kyllä tässä hengästyttää täälläkin päässä vähän se. Toivottavasti sielläkin ihan sopivasti hengästymistä tulee. Sitten seuraavaksi oli seisten. Tehdään niitä sivuaskelia. Nouset sieltä vaan ylös. Hakeudut siihen hyvään paikkaan, missä sinulla on tilaa tehdä. Eli sivuttaisaskeleet. Noi. Ja sitten aloitetaan. Sieltä askeleet sivulle. Kädet, jos otat mukaan, kädet käy siellä kainaloissa. Kyynärpäät nousee sivulle. Vielä puolessa välissä mennään tätä kierrosta. Viimeiset 5 sekuntia. Hyvä. Sieltä. Vikat toistot. Noi. Hyvä. Ja sitten taas hengittelet sisään, ulos. Tasoittelet, puhaltelet kunnolla ulos. Tasoitellaan sitä hengitystä. Seuraavana liikkeenä tehdään sitten istuen, jalkojen nosto auki ja sinne eteen. Eli siitä hiljakseltaan palaat takaisin istumaan tuolin reunalle. Otat hyvän ryhdikkään asennon. Puhallus ja sitten startataan tämä seuraava liike. Eli kädet ja jalat auki ja eteen. Auki ja eteen. Pidä selä-asento suorana, ryhdikäs. Noi, auki, eteen. Auki ja taas voit nopeuttaa tahtia, jos se tuntuu hyvältä. Tai sitten jatkat vähän rauhallisemmassa tahdissa. Viimeiset 5 sekkaa. Hyvä. Vielä kerran auki, yhteen ja noin. Hyvä. Enää onkin sitten 2 liikettä jäljellä. Se oli se V-askel ja A-askel sitten seuraavana. Eli noustaan seisomaan. Taas siirrytään sinne, että on hyvin tilaa siinä. Sieltä tuli se V-askel ja sitten sinne taaksepäin ja viereen. Hyvä. Valmistaudut siitä. Ryhdikäs asento, hyvä. Ja sieltä lähtee. Astut auki ja sitten taaksepäin auki ja yhteen. Kädet mukaan sieltä. Yläviistoon ojennukset.
Ja sitten aina taaksepäin, niin vähän sinne alaviistoon taaksepäin. Eteen ja taakse. Sieltä viimeiset. Noin, hyvä. Ja sitten jäädään siihen paikalleen. Taas vähän kävelet edestakaisin, ravisuttelet jalkoja. Enää on yksi liike päivän kuntopiiristä jäljellä ja se on se haarahyppy. Eli joko hypähtäen on toki sallittua tai sitten näin niin kuin askeltaen, kun tästä näytän. Sitten se onkin sitten meidän kuntopiirin viimeinen liike. Sen jälkeen otetaan vähän venyttelyjä, mutta viimeistä viedään. Valmistaudu siitä ja sieltä aloitetaan. Kädet sivukautta ylös, jalka koskettaa sinne sivulle. Nyt on viimeinen sykettä kohottava liike tähän jumppaan jäljellä. Voit vähän nopeuttaa tahtia. Hyvä. Vielä 10 sekuntia. Kosketus sinne sivulle. Jos kädet tuntuu väsyvän, voit jättää kädet myös alas. Ja noin, hyvä. Sitten ravisuttelet käsiä ja jalkoja taas. Hengitä, jää seisomaan siihen paikalle. Hengitä syvää sisään ja puhalla ulos. Ja uudelleen hengitys sisään ja puhallus ulos. Noin. Tehdään loppuun tässä pienet lyhyet venytykset vielä. Kroppa on nyt vähän lämpöisenä. Keskitytään sinne jalkojen lihaksiin. Ensimmäisenä venytyksenä tehdään takareiden venytys. Sieltä kantapää lattiaa vasten ja sieltä taivutat. Pumppaat kevyesti sinne suoran jalan päälle. Toinen polvi siinä koukistuu vähän. Noin. Ojenna selkä suoraksi ja toinen puoli. Tehdään ihan tämmöiset lyhyet 10 sekuntia suunnilleen. Venytykset tähän jumpan päälle. Noin. Hyvä. Ja ojennat selän suoraksi. Toisena venytyksenä lonkan koukistajat. Eli astut sieltä taaksepäin. Voit nostaa käsiä samalla sinne ylöspäin tai jättää kädet tuohon lantiolle tai ota tukea tuosta tuolista. Sieltä taaemman jalan lonkan etupuolelta venytystä haetaan. Noin. Ja taas astut jalka takaisin toisen viereen ja sieltä toinen jalka astuu taaksepäin. Lyhyt venytys. Tuossa kun tulee noita jalannostoja ja marsseja sun muuta tehtyä, niin hyvä nämä lonkan koukistajat venytellä aina jumpan jälkeen. Noin. Tuo jalat sitten vierekkäin. Ravisuttele vähän jalkoja siinä välissä. Seuraavaksi vielä etureiden venytykset. Ota tukevaa hyvin siitä tuolista. Nappaat sieltä nilkasta, lahkeesta, jalkaterästä kiinni. Tai sitten voit jumpan jälkeen tehdä sängyssä kylkimakuulla vaikka nämä etureiden venytykset, jos siinä on vähän paremman venytysasennon saa kuin seistessä. Noin. Ja sitten toinen puoli, toinen jalka. Sieltä napataan kiinni. Hyvä. Ja sitten taas jalat rennoksi sinne jää paikalle ja pyöräytä vähän hartioita taaksepäin. Muutamat ympyrät, avaat käsiä auki sinne pitkälle ja nappaat hartioista kiinni. Pyöräytä selkää. Anna leuan pudota vähän sinne kohti rintakehää, niska rentona. Ja sitten uudestaan avaus vielä. Ja selän pyöristys. Koitat sieltä käsillä ottaa olkapäiden takaa kiinni. Kevyesti vedät niitä olkapäitä eteenpäin ja sinne lapaluiden väliin yläselkää saadaan venytys tuntumaan. Hyvä. Ja sieltä ojennat selän suoraksi. Ravisutellaan sieltä hartioita, käsiä näin.
siitä tuli sitten valmista meidän tämänpäiväisestä sykekuntopiiristä. Toivottavasti sait sopivasti sykkeen kohoamaan siellä ja tuli oikein kiva lämpöinen olo tästä jumpasta. Kiitos tästä kerrasta taas ja nähdään seuraavissa jumpissa. Moikka!